No niin, pelataan miesten kolmoskaavion ottelu Tampere Openissa. Juhani Heinonen Nääskuosista vastaan Janne-Matti Peltola HSRC:stä. Ensimmäinen erä 0-0. Yksi nolla. Yksi yksi. Jeslet. Tasan yksi. Vaihto. 2-1. Kolme yksi. Kolme yksi. Kaksi kolme. Neljä kaksi. Jeslet. Kolme neljä. Viisi kolme. Kuusi kolme. Kuusi kolme vasen. Seitsemän kolme. Neljä seitsemän. Viisi seitsemän. Down. 6-7.
86. Vaihto 7-9. Vaihto 10-7 eräpallo. Erä Heinonen 11-7. Kenttä 2, 15 sekuntia. Kenttä 2, Heinonen Peltola, aika. Heinonen johtaa 1-0, pelataan toinen erä 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Eilet. 3-0. Jeslet. Jeslet. Oikea puoli. Kori, hei, korjaa. Mulla merkkasi äsken väärin. Se on vasen puoli. Joo. 3-0. 3-0. Neljä nolla. Yksi, neljä. Kaksi, neljä.
5-2. Jeslet. 5-2. Seitsemän kaksi. Kahdeksan kaksi. Down. 3-8. Oikein. 9-3. Stroke. 10-3. Hei, odota. Vasen puoli, 10-3. Neljäkymmenen eräpallo. Yksitoista, 4, erä Heinonen. Kenttä 2, 15 sekuntia. Heinonen johtaa erissä 2-0. Pelataan kolmas erä. 0-0. Yksi nolla.
2-0. Yksi, kaksi. Kolme, yksi. Down. Neljä, yksi. Kaksi, neljä. Viisi, kaksi. Kolme, viisi. Se oli ihan, se tuli ihan tuolta noin keskelle ja se oli ihan etuseinän edessä ja hän olisi ehtinyt ja pystynyt lyömään sen. Ei sillä ole merkitystä, hän olisi pystynyt lyömään sen, se oli etuseinän ja pallon välissä. Niin hän ehti siihen työhön. Kyllä, kyllä. Eli 4-5 vasemmalta. Tasan viisi. Eilet. 5-6. Korjaan, tasan 6. Seitsemän, kuusi. Tasan 7. Kahdeksan, seitsemän. Yhdeksän, seitsemän. Kymmenen, seitsemän, erä- ja ottelupallo.
Out. Erä 11-7, ottelu 3-0, Heinonen.